Oikein hyvää päivää kaikille katsojille. Me pelataan Minecraftia mun kaverin kanssa. Me äsken kuvattiin tästä aloituksesta, video, mutta mä en kerennyt, kun mä editoin sitä videota, niin siinä kävi pikku probleema, että se katos. Mut joo, ei kai siinä enää paljon hyvää ollutkaan. Mut joo, jatketaan tästä mihin jäätiin. Ja se olisi ollut kuitenkin aika tylsää katsoa, kun me mainattiin vaan koko ajan. Niin ja tolla ei oo kauhean hyvin toimiva ohjain, mut me lähdetään nyt tonne luolaan, missä me... Toi ei ole se luola. Missä se luola? Mä tiedän. Mut niin, kuitenkin niin. Me mainautiin sieltä luolasta hyvin paljon resursseja. Ja ollaan lähdössä takaisin, koska siitä kävi pikku ongelmia. Nimittäin kuoltiin. Mutta meillä on, kuten näette, meillä on säilytetty tavaraluettelo, että jos me kuollaan, niin me ei menetä meidän lootteja. Bruh! Kertokaa kommenteissa, jos haluatte niin sen, että ne lootit katoaa, kun me kuollaan. Ja tää on siis mun kaveri, joka täällä on pelaamassa, että me ei saada ihan joka päivä tehtyä näitä mine-videoita. Niin. Jos se haluatte, niin avoin tulla. Niin tykätkää, niin sit me tiedetään siitä, kun te olette tykännyt, että... Ja voitte kommentoida, että mitä tehdään. Mä taisin lyödä sun. Ehkä. Älä tuu mun eteen, kun mä huidon mun miekalla. Ai saakutti. Nää zombit on ärsyttäviä. Mä hakkaan ne sen takia. Älä tuu siihen mun eteen! Mitä mä just sanon? No niin, se voi tulla kyllä ihan takaisinkin. Joo. Ja kuten näitte, kyllä meillä on säilytettävä varoitus tosta näitte heti. Se oli vaan testi, Ei. Äijä juoksi mun miakaa eteen, kun mä huidoin siinä. Oli pakko testaa, että onko se kuitenkin tää. Joo. Toivottavasti kaikilla on ollut hyvä päivä ja on hyvä päivä tästä eteenpäin. Ja joo. Hetkonen. Tuolla on timanttia. Diamond. Mulla on vähän ongelmia. Kuten vaikka se ongelma, että kuolen tänne, mutta ei kai siinä mitään ongelmaa ole. Miksi sä ollaan? En mä tiedä, vähän rottaa tuossa niin syö. Vähän rotten, joo. Kato, diamantsit. Ensimmäiset diamantsit, mitkä saatiin tokassa videossa, mutta kun eka ei saatu oikein. Ei, älä. No niin, sinne mentiin. Sinne mentiin. Toikin oli testiharjoitus. Siitä, onko enemmän koho? Väärä. Joo, mä sain yhden kullan. Yhden. Siinä oli toinen, mutta kun se oli niin kaukana, niin mä menin sinne sillaan. Joo, siinä oli vaan yksi timantti. Harmittaa, mutta ei auta murehtia. Muuten just tajusin, että meidän olisi pitänyt tehdä vesibuketti. Oltais päästy kaikki niin helpolla. Miksi me oltiin näin idiootteja? Hei, tonne jatkuu vielä lisää. Vois syödä vielä vähän lisää. Ei tullut lisää rautaa. Ai mitä se tuli läpi tosta? Läpi. Äijä kuolee. Älä. Äijä. Mä just tajusin, että me ollaan kuoltu tämän meidän ekan videon aikana joku vaikka kuinka monta kertaa. No ei edes niin monta kertaa kuin tässä. Siis tää on meidän eka video, jos ei lasketa sitä äskeistä. Miten sä pääsit tonne? Menin siitä niin. Tässä on lava. Ei mä siihen laavaan hypännyt.
No sä menit aika samaan reittiin, mutta aika eri myös. Ja mä kuolin. No, eihän tälle. Äijä! Broski. Oi, sohi, mäkin kuolen. Mä aion. Mä kuolen tänne kohti itsekin. Please. Tapa se spideri. Älä anna spiderin vallata. Joo ei. Täällä on vähän isompaa luolaa. Tää on aika iso luola. Mutta onks täällä mitään hyvää? En usko, että täällä diamanteja on ainakaan, mutta... Oi. Rauta on hyvää tällä hetkellä. Jota vetää... Oi, timanttia lisää! Olisiko nyt enemmän kyllä? Niin, olisiko nyt enemmän? Ei näytä olevan. Joo, siinäkin oli vain yksi. Harmittaa. Mut hei, 2 timanttia. Saatais tehtyä jo 2 lapiota molemmille. Ui. Kato mitä mä löysin. Ametisti. Creeper. Se räjäyttää sen. Ei tämä. Mitä? Kuolen löydön. Broski, et sä voi kuolla. Et voi olla niin huono.